ihmiset näin. Jos kaikki olisi avoimielisiä, niin kaikilla olisi töitä eikä kukaan tarvitsisi sanoa yhtään mitään, mutta kun tämä maailma on mennyt tällaiseksi sairaaksi, että kaikki köyhät potkitaan suohon niin perkeleesti, että lähtee ja tällaista. Kyllä se kohta menee sellaiseksi tämä yhteiskunta, että on hyvien, niin kuin on porvarialue ja köyhien alue. Kun menet porvarialueelle, niin heti sieltä ammutaan suolapateja niin, että laitetaan haulikot laulamaan siihen malliin, että tänne ei köyhät tuu ollenkaan. Kyllä se tällaiseksi menee vielä tappeluksi. Ihan varmasti tää Suomi menee vielä tulee semmonen tappelu, ettei oo mitään näistä. Eduskunnassa ihmetellään, että mistä tää nyt tää tappelu johtuu. No siitä kun rikkaan halusta massia ja tuijotetaan siihen rahan kiiltoperseessä. Mitäs nyt tappaa? Tuntuu, että hengittää kun persereijän kautta, kun ihmetellään, mitäs tää nyt. Näin, ei valiteta siitä, mutta nautitaan tästä mitä nyt on ja